Massiks! Mä kutsuin tästä päivää. No ollaanko Petri päivää? Joo. Mulla oli sellainen homma, että multa varastettiin auto Volkswagen Touaregin. Ja tuota siinä kävi just sillä lailla, että avaimet oli varastettu myöskin tuolta sisältä. Elikkä yöllä, kun olin nukkumassa, niin varas oli tullut sisälle ja nyt oli käynyt sitten niin, että varas oli vienyt auton avaimet sieltä. Mitään muuta ei ole hävinnyt. Mitenkä tässä toimitaan? No näissä tilanteissa yleensä toimitaan niin, että jos auton avaimet on ollut varkaan helposti saatavilla, eli ei ole ollut lukitussa tilassa, niin silloin ei yleensä korvata penniäkään, jos auton avaimet on pöllitty. No joo, kyllä. Joo, ihan naulakosta oli niin kuin viety. Eli siinä oli naulakko, olin jättänyt, niin kuin kaikki muutkin yleensä aina jättää avaimet siihen. Joo, nämä on aivan selviä tilanteita. Tämä on asiakkaan omaa huolimattomuutta. Eli silloin vakuutusyhtiö kiistää kaiken. Ei meillä ole mitään velvollisuutta tällaiseen toimintaan. Tämähän on tietysti eri yhtiössä erilainen käytäntö, mutta meillä on näin. Eli pitäkää tulkkinne, ei tuli tipun rahaa. Ei kai tälle sitten mitään muuta voi kuin niellä karvastappia. Joo, kiitos kumminkin.